Mitä te nyt? Meillä on kiire. Niin oli. 40 pykälää ylinopeutta. Se on valhe. Ihan täällä edes pääse niin lujaa. Tutka näytti. Kiistättäkö ylinopeuden? Tämä on hätätapaus. Pitäjän moraali on romahtamaisilla ja mitä tekee poliisikunta? Jahtaa viattomia veronmaksajia. Pois tieltä! Me jatketaan. Ei oikein parannis lähteä. Se on tulkittava pauksi rikospaikalta. Tiedättekö te, että minä olen kirkkovaltuuston puheenjohtaja? Vaikka olisitte Neuvostoliiton residentti, niin ei auta. Jos kuski tulisi tuonne mun autooni ja ajokortti ja rekisteriote mukaan. Mitä se Juurikkala sanoi? Kyseli mun tuloja. Eihän sinulla ole tuloja. Ei niin. Se kirjoittikin sakkolapun sulle yllytyksestä. Siitä saa saman kuin rikoksesta. Paljonko? 540. Ja 40 päälle. Mikäs sun tuli? Ottaako pumpusta? 540. Minä teen tästä valituksen läänin poliisineuvokselle. Ja tuomio kapituli. Sen minä todellakin teen. Oletteko nyt aivan varma, että he puhuivat nimenomaan nudistikylän perustamisesta, ei esimerkiksi turistikylä? Aivan varma. Minä kuulin heitä yhtä selvästi kuin nyt pastoria tässä. Siis elinkeinoasiamies Sulander ja joku tuntematon herra? Minä voin mennä vaikka valalle siitä. Pastorin on heti puututtava asiaan. Minä vaadin sitä kirkkovaltuuston puheenjohtajana. Minä lupaan tiedustella asiaa Sulanderilta. Epäilemättä asia koskettaa myös seurakuntaa. Arvasinhan minä, että kirkkoherraa voi luottaa. Niinhän minä olen aina tehnytkin. Sitten on toinen asia. Vai niin? Kanttori on juoppo. Asia voidaan tietysti niinkin ilmaista, mutta nyt hän on vapaaehtoisessa hoidossa. Tuuraaja on juoppo. Hänet on erotettava. Se oli monikertainen väärinkäsitys, että neiti Lehmus joutui poliisilaitoksen pidätysselliin. Selliin? Selliin? Siis kuitenkin? Niin kuten sanoin, se oli monikertainen väärinkäsitys. Neiti Lehmus on oikein herttainen ja miellyttävä tyttö. Toivottavasti pastori ei nyt puhu vastoin parempaa tietoaan. Sitten on vielä kolmas asia. Niin? Ylikonstaapeli Juurikkala sakotti minua. Minua, kirkkovaltuuston puheenjohtajaa. Hyvänä aika. Minkä ihmeen takia? Ylinopeudesta. Potku kelkalla. Anteeksi, minun täytyy käydä... Mikäs sinulle tuli? Pyydän luoja tähden rouva Jortikkaa kahville. Meidän täytyykin mennä tuonne ulos. Saanko esitellä uuden kanttorimme? Hänkö? Hän olisi... Neiti Lehmus, kirkkovaltuuston puheenjohtaja rouva Jortikka. Tervetuloa kaikesta sydämestä. Minä en tiennytkään, että meillä on jo uusi kanttorityttö. Kirkkoherra ansaitsee kiitokset nopeasta toiminnasta. Minä kerron hänelle kiitoksenne. Olkaa hyvä ja istuutukaa kahvipöytään. Kiitos. On aivan kauheata, miten moraalinen rappio etenee tässäkin pitäjässä. Kaikenlaista touhuillaan, juopotellaan, kirkossa ei käydä. Kauniita ja rohkeita vahdataan illasta iltaan. On täällä vielä kunnon ihmisiäkin, onneksi. Siinä rouva sanoi paikalleen. Tämän neidin täytyy vain osata valita seuransa. Tämä meidän Lasse esimerkiksi, hän on oikein mukava ja fiksu poika. Taitaa olla samanikäinenkin. Hän muuten odottelee minua tuolla ulkona, pihalla. Neiti tulee katsomaan. Nyt minun täytyykin lähteä. Kiitos kahvista, näkemiin. Aika erikoinen ihminen. Täällä maalla on vielä värikkäitä persoonallisuuksia. No sitä juuri tarkoitin.
Joko hän meni? Vaara ohi, voit palata kansliaan. Olikaa minä tarpeeksi vakava ihminen papiksi? Rovasti Poutiainen ei naurannut koskaan virka-aikana. Ei koskaan!